Näin käännytään pääsuoralle. Lähtösuora, maalisuora, rakkaalla lapsella monta nimeä. Oskari Valle joka tapauksessa tulee viemään tuossa oranssissa kypärässään oikealla kaistalla ja katsotaan saakohan pidettyä sen lähdön vähän visiiriä paremmiksi. Ja näin sammuu valoja. Valle tulee sinne. Saa pidettyä tuon karkipaikan. Ei siinä oikeastaan ollut ketään haastamassa edes kovasti. Siinä enemmänkin käytiin kamppailua tuosta kakkos-kolmospaikasta. Ja sieltä lähdetään hakemaan ulkokautta ohitusta ja se maksaa sitten kyllä muutaman sijaan. Nyt sieltä avattiin ikään kuin vahingossa itse ovi muille, että tulkaa ohi täältä. Ja nyt on kakkospaikasta kovaa kamppailua. Ja kattokaa, mitä se tarkoittaa Oskari Vallelle. Näytti siltä, että lähtö on tasainen ja Oskari Valle saa siitä tekemistä, mutta sitten siellä alettiin käymään niin kovaa kamppailua kakkospaikasta, että Oskari Valle häipyi ja jätti kaverit kinastelemaan kakkossijasta ja lähti tuonne kohti. Nyt ei muuta kuin Oskari Valle ajelee sitten loppuun asti maaliin ja valmistautuu finaaliin vai miten se menee, en tiedä. Katsotaan loppuun asti. Oskari Valle joka tapauksessa vie tällä hetkellä ja ajaa nopeamman kierrosajan totta kai. Roope Miettinen, Lenni Mäkinen, Peetu Matalamäki, Emil Riipinen, Oiva Vettenranta, Mine ja Poutanen seitsemäntenä nostanut kolme sijaa itsensä. Justus Elo, Aleksi Raiski, Vilho Tyyni, Juho Nieminen. Siinä tuota porukkaa. Katsotaan, missä se Minea tulee siellä seitsemäntenä tällä hetkellä. Siinä joka tapauksessa tulee bussipysäkille ensimmäinen, toinen, kolmas, neljäs, viides, kuudes, seitsemäs siellä. Missä se Minea oli? Seitsemäntenä on Justus Elon. Näytti siltä, että olisiko Justus mennyt ohi Mineasta. Kyllä, Minea Poutanen tällä hetkellä kahdeksantena, mutta Oskari Valle vie ja Roope Miettinen, hei. Vähän vitsailin tuossa alussa, että Oskari Valle nyt vaan ajaa kohti finaalia, niin ei pidä yhtään paikkansa. Roope Miettinen nimittäin ajan nopeamman kierrosajan ja päätti, että sinähän et multa karkuun aja. Minä otan sinut kiinni. Tässä on 4,5 minuuttia aikaa. Se riittää minulle hyvin. Ja tällä hetkellä Miettiselle ei ole mitään muuta tehtävää kuin ajaa vähän kovempaa kuin Oskari Valle. Ja sitten lähtee ohi. Siellä on muuten joltakin auto jäänyt tuonne todella kauas. Viety metsikköön, en tiedä kuka se siellä on, mutta näyttää hyvältä tuolta suomalaisessa metsässä. Oskari Valle, Roope Miettinen, Lenni Mäkinen kolmen kärki. Tällä hetkellä Emil Riipinen ajaa nopeimman ajan siellä kuudentena tällä hetkellä. Lenni Mäkinen kolmantena ja Peetu Matalamäki neljäntenä. He käyvät kovaa kamppailua tuosta kolmospaikasta. Käyvätkö niin kovaa kamppailua, että me nähtäisiin tässä jo bussipysäkillä jonkinlaista yritystä. Matalamäki siellä tulee Lennin takana. Kato siellä, kattokaa minkälaisella innolla sieltä tullaan. Peetu Matalamäki, Lennimäki sen takana, siellä laitetaan päätä kypärään. Niin nyt vähän jostain pitäisi löytyä semmoinen ihan pieni ekstra lataus. Pieni ekstra vauhti, kattokaa, nyt on niin lähellä. Nyt jos ei tässä lähde sisälle, niin ei lähde missään. Ja lähteehän se, ja sieltähän se otetaan se kolmas paikka. Ja sieltä myöskin takana vaihtuu sijat 5 ja 6. Mutta koska vaihtuu sija 1 ja 2? Nimittäin sielläkin alkaa olemaan tällä hetkellä tuo välimatka Valle ja Miettisen välillä niin pieni, että siellä Miettisen on kohta pakko tehdä jonkinlainen muuvi. Aivan pakko. Toka erä, finaaliin mennään. Pieni henkinen yliote tässä vaiheessa näyttää Oskari Vallelle, että ei se ole ihan varmaa tuo sun
eilispäivän toisinto, nimittäin eilenhän Oskari Valle voitti. Roope Miettinen oli silloin toisena ja kolmantena oli silloin oiva Vetteranta. Katsotaan mikä tänään on järjestys. Nythän Vetteranta on tällä hetkellä vasta viidentenä. Viides on muuten niin hyvä sija, että hassua käyttää siitä, että vasta viidentenä. Lähtee, katsokaa, nyt on lähellä. Nyt lähtee bussipysäkkiä ennen tässä, kun lähdetään ohittamaan. Ei kyllä, ei Valle vetää niin tiukkaan tuon, että ei anna mitään mahdollisuutta. Niin tiukkaa linjaa. Kunhan ei ala vaan tekemään niin tiukkaa linjaa, että siihen sitten tulee Peetu Matalamäki ja Lenni Mäkinenkin mukaan noihin kilpailuihin ja kinkereihin. 1,5 minuuttia aikaa. Valle, Miettinen, Matalamäki, Mäkinen, Vetteranta, Riipinen, Elo, Poutanen, Raiski, Tyni, 10 kärkikuljettajan järjestys. Oiva Vetteranta ajaa nopeamman kierrosen ja meinas mennä jo ihan kieli solmuun. Viime hetkellä seivasin. Ja nyt lähtee ohi. Sieltä Mäkinen Matalamäestä. Koska tulee kärjessä ohitus. 30 sekuntia kilpailua jäljellä. Sitten on vielä yksi kierros. Nyt on lähellä. Kattokaa nyt lähteekö Miettinen Vallen ohi. Lähteekö sieltä? Äsken oli lähempänä. Nyt oli joutu jo jäämään kauemmaksi. Ei pystynyt tuolta etäisyydeltä vielä tekemään mitään. Vielä pitäisi päästä vähän lähemmäs. Tai sitten katsoa joku toinen mutka, jossa sen tekee. Nyt jos saa tästä hyvän vauhdin. Nyt pääsuorata pitäisi päästä vielä 1,5 auton mittaa lähemmäs. Ja sitten on mahdollista tässä. Tässäkään ei pysty tuolta etäisyydeltä vielä iskemään. Ei mitään mahdollisuutta entä seuraavaa mutka ei pysty. Nyt on sen verran hyvin Oskari Valle kontrolloi tuota. Oivan Vetterantan ajan nopeinta kierros ajaa viidentenä. Onko niin, että Oskari Valle vie tämän? Yhden kierroksen taulu on siellä jo valmiina. Toivottamaan ensimmäisenä tervetulleeksi Oskari Vallen, sitten todennäköisesti Roope Miettisen. Siinä on tuo kahden kärki. Lenni Mäkinen tällä hetkellä kolmantena, vai onko? Onko se Lenni? Kyllä se on vielä hetken aikaa, nimittäin Matalamäki on nyt aivan kiinni Lennissä. Eikä kiinni vaan vierekkäin. Nyt ollaan, kattokaa mitä tapahtuu. Sieltä tulee takana Vetteranta ja ottaa molempien päänahat siinä saman tien. Ja sitten siellä käydään jo niin tiukkaa kamppailua, että siellä unohtuu nyt kaikki muu. Ainoa mikä ei unohdu on se tosiasia, että Oskari Valle ja Reope Miettinen vievät täällä tätä ykkösenä ja kakkosena. Mutta kuka tulee kolmantena, sekin on vielä epävarmaa tässä vaiheessa. Joku tulee, se on aika varmaa. Onko se Mäkinen Matalamäki vai Vetteranta, joka sieltä tulee sitten kolmantena maaliin? Pari mutkaa vielä aikaa, sitten se selviää. Valle joka tapauksessa voittaa, on Miettinen toisena ja... Kyllä se on Vetteranta, joka sieltä sitten kuittasi vikalla kierroksella kaksi kaveria samaan tien, kun... Siellä alkoi Matalamäki ja Mäkinen käymään keskenään kamppailua, niin sieltä tuli sitten Vetteranta takaa ja sanoi, että oho, mikä se tämä aukko tässä on, mihin auto mahtuu. Ja hyödynsi tilaisuuden ja otti sieltä sitten. Näin, hieno kilpailu.